Sitten mä päätin, että mä muutan Turkuun. Mä haluan hakea kirjastonhoitajaksi opiskelemaan. Tää kuulosti. Mä haen opiskelemaan kirjastonhoitajaksi. Ja mä tapasin mun rapussa kivan naapuri, joka myös tupakoi. Ja nyt me tapaillaan. Mä käyn Turussa psykoosityöryhmässä. Siellä vinkattiin tällaisesta nuorten kohtaamispaikassa Toivosta, jossa mä käyn joka päivä. Se on tuonut sellaista sisältöä elämään. Nyt mä otan tuloksia koulusta ja jos en pääse sinne, lähden johonkin työharjoittelemaan.